Joo, Vespa tässä, morjes. Mä haluan nyt antaa vähän informaatiota galaktisista asioista liittyen yhteen Svarun videoon, missä puhuttiin tämmöistä Urma-lajin edustajasta. Eli Urmat on tämmöisiä kissarotuja, tai se on tämmöinen kissarotu, kissalaji. En muista, mistä päin se on, mutta jostain päin avaruutta joka tapauksessa. Eli kun me ihmiset ollaan kehitetty tälle älykkäälle tasolle, että me voidaan rakentaa ja me voidaan avaruusmatkulla ja niin edespäin, niin toisilla planeetoilla kissarodot on siihen pystynyt, että siellä on, niin kuin, on älykästä kissaelämää, jos semmoisen uskoo. Tämä informaatio perustuu Svaruun videoon, mä linkkaan sitten tuonne hänen kanavansa, jos haluatte katsella sieltä, linkkaan nämä kaksi videoa, missä on vähän enemmän tästä Urmasta tietoa, siinä on hänen tekemä haastattelu. Ja Svaruhan on yksi lähde, mitä toi Cosmic Agency-kanava on sitten ollut hänen yhteydessä. Ja, eli se ei ole kanavoitu tietoa, mitä Cosmic Agency on antanut, vaan ne on niin kuin chatin kautta yhteydessä. Ja niillä on paljon, ne on saanut, tehnyt satoja videoita sitten yhdessä, tai Cosia on tehnyt sitten keskustelun perusteella. Ja nyt tämä yksi näistä Svaruista, niitä on useampia, niin yksi on sitten tehnyt oman kanavan. Ja eli puhutaan Plejadian taiketalaisista, eli Plejadeista taiketasta oleva yksi, tai taiketa vissiin se yksi niistä tähdistä, mutta siellä kertava planeetta, miten se meni. Kuitenkin, joka tapauksessa joo. Ja ne on kauan sitten ollut tässä meidän lähiavaruudessa ja on yhteydessä ollut tänne. Ja niin on nyt sellainen projekti, että tässä Svaru teki omankin kanavan, koska se tiedottaa näistä. Joka tapauksessa joo. Niin, hän omalla kanavalla sitten siellä on muutamia kuvia, mitä hän on itsestään ottanut, mutta sen enempää hän ei pysty sääntöjen. Siellä on semmoinen vähän niin kuin Star Trekissa on se Prime Directive. Eli meille ei saa vielä jakaa liikaa informaatiota, meillä ei saa antaa objekteja avaruusaluksista, meillä ei saa antaa kuvia tai videofiidiä avaruusaluksista. Mutta Svaru on muutamia kuvia itsestään voinut antaa, ja sekin on tietyllä tavalla joutunut sen tekemään käsittääkseni, että se on ottanut kuvat ja sitten niin, kun siellä on eri totta kai nämä formaatit ja muuta. Hoist! Siinä on omat juttunsa, koska siellä ei varmaan JPEG-formaattia niiden kameroissa. Mä en tiedä millainen nyt kameralle tästä on edespäin, mutta ne pitää sitten kääntää ja tälle, että se saadaan sitten laitettua. Okei, eli sitten vähän poistusta siitä joo. Ja siellä Svarun kanavalla sitten on sillä tavalla, että hän ei myöskään omaa ääntä saa käyttää. Eli he on niin kuin Galaktinen federaatio kieltää tämmöisen suoran yhteydessä olon, eli esimerkiksi suorassa videofiidissä ei voisi käytännössä olla, se on vähän niin kuin kiellettyä. Valokuvat on vähän siinä rajalla nytten, että ne on ilmeisesti ainoita, mitkä on julkisesti tälleen kuvia antanut nämä taiketalaiset. Mutta nekin on tietyllä tavalla sitten, ne ei ole niin kuin ihan suoraan, mutta kuitenkin, joka tapauksessa jo. Niin hän sitten ei saa käyttää omakään ääntää, niin hänen kanavallaan sitten hän käyttää tietokoneen AI-ääntä, mikä on tarpeeksi lähellä hänen omaa ääntä. Eli hän kirjoittaa ne jutut sitten ylös ja pistää sinne AI-ohjelmaan, että se puhuu sitten hänen puolestaan. Ja nyt hän oli jutellut tämmöisen Urman edustajan kanssa ja jutellut siitä, mitä mieltä ne on galaktisesta federaatiosta ja muuta. Koska taiketalaisilla on tietynlainen näkökulma galaktisesta federaatiosta ja Urmilla on kanssa tietynlainen. Se on aika semmoinen hierarkinen porukka toi galaktinen federaatio, niin sitten on siellä, niiden sisälläkin on keskenäisiä ristiriitoja, että miten pitäisi toimia. Muun muassa tässä, että saa kuvia ja videoita antaa ja niin edespäin. Miten maapallon kanssa toimitaan, koska meillä on vapaan tahdon planeetta ja tämä on sellainen, mille voi tulla kokemaan tätä kokemusta, että et luulee olevansa yksin ja tiedätkö, tämmöistä 3D-juttua ja että ei ole muualla elämää ja muuta, tiedätkö. Et niin kuin, tai ehkä on, mutta kun ei tiedetä vielä, kun ei ole todisteita, että mä haluan ne todisteita ennen kuin uskoja tälleen, tiedätkö. Niin se on se juttu, se on se juttu. Eli se on se kokemus, se on harvinainen kokemus, niin tavallaan ne on sitten samaa mieltä siitä Urmat ja taiketalaiset ja sitten Galaktinen federaatio. Urmat ja nämä taiketalaiset kuuluu myös Galaktiseen federaatioon kyllä, mutta ne on niinku siitä vähän eri mieltä, että mistä mä olin nyt puhumassa, niin siitä, että mitä pitäisi tässä toimia niinku maapallon kanssa. Että mitä hommat hoidetaan, tämä galaktinen julkistus ja muuta. Mutta siellä sitten on erilaisia projekteja, erilaisia juttuja, erilaisilla omia, sitten on
eri porukalla vähän omia juttuja, että mitä asiassa pitäisi toimia ja ketä ottaa vastuu mistäkin ja voiko tehdä ja saako tehdä ja tälleen. Mutta mä kirjoitin tässä vähän ylös nyt tuosta videosta liittyvä juttu, kun joku kysyi, että hei, voitko suomentaa vähän. Niin lyhyesti voin täydennä, että tämä Urmanlainen edustaa kissarotuihin kuuluva kertoa, että hänen mielestä täällä maailman galaktisilla federaatioilla, eli tämä Valon galaktinen liitto tai galaktinen federaatio tai maailman galaktinen federaatio, on monia eri nimiä, mutta täällä maailman galaktisen federaatiolla on kuulemma liikaa valtaa maapallon asioihin. Ja hän näkee, että tämmöinen kun on liikaa valtaa ja liian iso porukka, niin se korruptoi. Eli taas niin kuin korruptoitunut ja on liikaa näitä sääntöjä ja niin edespäin. Ja hän kertoo, että nämä urmat on moraalisesti edistyneempiä tai eettisesti ja moraalisesti edistyneempiä superiooreja. Ja sen takia heillä on oikeus olla omasta mielestään noudattamatta näitä galaktisen federaation antamia sääntöjä. Että ne ei aina toimi sillä tavalla, kun heitä odotetaan, niin he on rikkonut näitä juttuja ja sitten heillä on sanottu, että näin ei saa toimia. He on siellä, että okei, entäs sitten? Eli niin ne on vähän niin kuin kissat on todella itsenäisiä muutenkin, tiedätte, että niitä ei voi sillä, että hei, nyt menet tuonne, ettei näin, vaan kissat tekee just niin kuin ne haluaa, ne läppäisee poskelle tälle. Ja nämä tosiaan sitten toimii omalla tavallaan, ja vaikka nämä kuuluu galaktisen federaatioon ja on liittynyt siihen, niin heitä ei sitten ole myöskään potki tulosta tai muuta, mutta galaktinen federaatio ei oikein voi tehdä mitään, koska nämä on sitten niin, näitä on niin iso porukka, niillä on niin paljon voimaa, valtaa myös näillä pelkästään urma-lajilla. Niitä on todella iso määrä, niillä on valtaa, voimaa. Ja sitten ne on todella edistyneitä niin fyysisesti kuin henkisestikin. Niin ne sitten vähän tekee niin kuin ne haluaa tehdä. Ja eli nämä galaktisen federaatio-asiat ei mene aina niin täydellisesti, vaan myös sisäisesti siellä on ristiriitoja. Ja eri asioihin on erilaisia näkökulmia, miten pitäisi toimia. Sitten siellä koitetaan löytää yhtenäistä diplomatiaa asioihin ja niin edespäin. Erilaisia säännöksiä, mitkä estää sitten, mutta sitten kun maapalloa ihmiset itse pyytää, isoissa määrin pyytää sitä, että hei, olemme valmiit kontaktia, pyydämme kontaktia ja tiedämme, että avaruus on elämää. Mutta se on vähän ristiriitainen asia myös, kun se, että jos me ei tiedetä ja me pidetään kokea unessa siitä, että siellä ei ole elämää, niin miten me voidaan pyytää sitä kontaktia ennen kuin me niin kuin kollektiivisesti uskotaan ja tiedetään, että sitä on. Tiedätkö, että enhän voidaan mennä yksi askel eteenpäin. Mutta ehkä se tulee lähiaikoina, Ja siellä on tosiaan sisäristiriitoja. Mä itse olen seurannut eri näkökulmista Galaktisen federaation lähteistä, muun muassa no Elena Danan on heidän semmoinen yksi ambassador, mikä se sana on, sanansaattaja vaikka, tai tämmöinen, eli toimii heidän niin kuin tiedonantajana tänne. Hän on ollut fyysisesti aluksilla ja muuta. Eli tässä pitää nyt ymmärtää, että tämä ei ole mitään kanavointia, tämäkään ei ole kanavointia, vaan tämä on suoraan Svarun omalta kanavalta. Ja se varu on itse taiketalainen, jos tähän uskoo. Okei, voi olla eri mieltä, ketä on bussittu, joku on keksinyt ton. Mutta kanavointia tämä ei ole. Tämä on suora yhteys. Ja myöskään Cosmic Agencyn kanavainformaatiossa sekään ei ole kanavointia, vaan ne on suorat chatti yhteydessä. Ne juttelee tietokoneen viestivaihdon kautta. Ja Elena Dananinkin tieto ei ole kanavointia, vaan hän on muun muassa käy fyysisesti siellä aluksilla. Hänellä on myös implantti, minkä kautta hän sit voi käydä telepatissa keskustelua, mutta sekään ei ole kanavointia. Eli tämmöinen pohjustus tähän, koska ihmiset sekoittaa välillä näitä asioita. Mutta joo, eli sitten tämä Arisa on tämä Urmaronun edustaja, kenellä tämä Svaru. Ja Arisa kertoo sitten Svarulle siitä, että he tosiaan tarkkailee meidän tätä maapalloa ja täällä olevia tähtisiemeniä. Eli tätäkin video mahdollisesti katsoo joku ihminen, mikä entisessä elämässä on ollut urmalain edustaja, kissalain edustaja. Ja sitten on päättänyt, että hei, mä synnynkin maapallolle. Sielun tietoisuus on siirtynyt sitten ihmisen kohon, kun ihminen on syntynyt. Eli me ollaan siinä kierrossa koko ajan. Reinkarnaation kierto, sielun kierto, mitä sitä haluaa kutsua. Me ollaan siinä, mutta tämä planeetta on tarvinnut, että tässä täällä unohdetaan entiset elämät. Tämä on sen omalaisen kokemus. Sen takia me ollaan tultu tänne kokemaan tätä mielenkiintoista juttua. Ja se on niinku todella harvinaista, että tätä pystyy edes kokemaan. Mutta he tarkkailevat heidän omia tähtisiemeniään, eli näitä ihmiskehoissa olevia heidän edustajia, sekä sitten kotikissoissa olevia heidän edustajia. Näiden kotikissojen tehtävä on muun muassa sitten pitää alaman tason astraliolentoja, negatiivisia olentoja poissa, mitä me ei meidän aisteilla pysty havaitsemaan, mutta kissat pystyy, koska niillä on suurempi näköalue, suurempi havainnointi, suurempi tunnealue kuin meillä.
niin he pystyy sitten, sen takia kissat kattelee väliin jonnekin ja huitoo jonnekin ja hyppii paikasta toiseen, koska ne ajaa niitä nekoja pois. Ja sen takia monet tietää tämän ja pitää sen takia mustoja kissaa ja niitä on pidetty sellainen, että ne ajaa, niin kuin, mutta se kissan värillä ei ole väliä. Ja sitten ne tarkkailee myös leijoneita, tiikereitä, näitä muita vähän primitiivisempiä, mitkä elää luonnossa vielä tällä hetkellä ja on siinä eläimellisessä primitiivisessä vaistossa, että taistellaan, juostaan pois, joko paetaan tai hyökätään ja syödään. Mutta he on totta kai sitten edistyneempiä, koska he on sitten avaruuspuvuissa ja muita matkoilla tuolla. Joo, mielenkiintoista. Joo, ja siinä oli myös toinen sitten, kun tämä oli tämmöinen tiikerin näköinen. Eli nämä, mitä meillä on, leijonat ja tiikerit, mutta mitä meidän maapallolla on, niin nämä ei ole alun perin täältä. Ne on tuotu muualta tänne kehittymään. Ja niitä on kehittynyt muualla sitten aikaisemmin myös. Ja ihmislajiakin on kehittynyt, eli peerilaiset on yksi ihmislaji, tai niin kuin homo sapiens-laji, tai miksi nyt, no tämmöisiä kahdella kädellä, kaksi jalkaa, kaksi kättä nahkaa, niin näitä on, humanoidilajeja on useita, mutta sitten näitä on myös näitä, eli meillä on, ne on kehittyneitä, ja siellä oli tosiaan tämmöinen tiikerin näköinen, ja sitten oli tämmöinen leopardin näköinen, ota sitten se ruskea, millä on mustia pisteitä, se nyt leopardi panteri. Muistaakseni leopardi kuitenkin oli siinä taustalla, ja sitten se laittoi välillä käden sen toisen, ketä nimi on, Arisahin, sinne olkapäälle, tälleen se toi Svaru meinaa, se pidättää sen nauru, kun se meinaa ruveta repeä jotenkin, kun se katsoi niin hassusti se toinen kissa siinä, mutta ja ne tosiaan kävelee kahdella jalalla. Ne on paljon isompia myös kuin me, ne on semmoisia todella vahvoja, parimetrisiä, todella leveitä, ehkä korkeampi kuin parimetriä, en osaa sanoa tarkkaan, mutta todella semmoisia massiivisia. Okei, joo, eli ne he tarkkailee näitä, ja on välillä telepaattisessa yhteydessä, he tähtisiä meni välillä sitten, jos joku vaikka kanavoi, niin he voi sitten olla yhteydessä, lajottaa sen kontaktin päälle, että he nyt haluaa yhteydessä, niin pystyy saamaan heitä viestejä. Mutta heillä ei ole yhtään tämmöistä suoraa fyysistä projektia, eikä näin suoraa kuin Svarulla on, että se tekee YouTubeen omia tietovideoita. Niin näillä ei ole semmoista suoraa, eikä he ole ottanut yhtä aluksiin niin kuin maapäällisiä tähtisiä meni tai muita. Eli aika hyvin kuitenkin noudataan nyt Galaktisen federaation ohjeistuksia ja sääntöjä ja maapallon teemaa. Ja he kunnioittaa myös sitä, että maapallo on vapaan tahdon planeetta ja että ne ei voi olla suoraan yhteydessä, mutta heidän mielestä Galaktinen federaatio on vaikuttanut ihmisten tietoisuuteen, jolle se on päässyt itseään hyödyttäviin päämäärin. Eli Galaktinen federaatio heidän näkökulmasta toimii sillä tavalla, että se ohjaa ihmisten mieltä sellaiseen suuntaan, että se voi itse sitten hyötyä siitä jollain tavalla. Hän ei kertonut, millä tavalla Galaktinen federaatio hyötyy sitten meistä, mutta ilmeisesti jonkinlainen valta sitten on, en tiedä, niin kuin liittyykö tämä sitten illuihin ja muihin, että onko niin kuin, ainakin taikatallista on epäillyt sitä, että olisi semmoisia yhteyksiä, että sitten nämä yhteydet olisi, vaikka on puhuttu repeistä myös, mutta sitten on puhuttu myös, että Galaktinen federaatio olisi ollut siinä mukana myös sitten jollain tavalla ainakin osittain niin vaikuttamassa näihin, että ne on yhteyksistä ollut illuihin ja muihin, mitkä sitten vaikuttaa täällä ja tälleen. Mutta nämä kunnittaisivat tätä vapaata planeetta ja tällä ja sanoo, että Galaktinen federaatio vaikuttaa ihmisten tietoisuuteen. Ja hän kertoi myös siitä, hänet kysyttiin, mitä sitten he tekisivät eri tavalla. Hän sanoi, että jos heillä olisi valta, niin he tekisivät asiat sillä tavalla, että jos he haluaisivat tehdä asiat, niin muuttaa tätä, niin muutamissa tunneissa ne eliminoisivat kaikki armeijan laitteet. Meillä on semmoista teknologiaa, että ne voisivat suoraan kaikki tankit ja ilmeisesti kaikki aukot ja kaikki mahdolliset, kaikki aseet niin kuin eliminoida muutamassa tunnissa. Silloin meillä ei olisi mitään aseita käyttää heitä vastaan, eikä toisiamme vastaan, eikä itseämme vastaan, vaan sotakalustot olisi otettu silloin haltuun. Ja sitten he ottaisivat samalla median haltuun ja median kautta sitten kertoisi muutamissa tunneissa rankan totuuden siitä, että tuo avaruuselämä on paljon eri lajeja ja että me tultiin nyt kertoa teille, että kun teitä on kusetettu niin kauan. Editaan se homma. Mutta näin, he ei ole vielä päättäneet näin tehdä. He ilmeisesti kunnittaa vielä tämän maapallon
teemaa ja galaktisen verenantosäännöstöä. Nämä on kaikki vähän muuttumassa. Meidän pitäisi nyt itse yhdessä pyytää, pitäisi jonkinlainen projekti laittaa pystyyn, pyytää sitä, että come on bros, pistetään homma niin kuin rullaamaan. Et ihmislajina pyydetään, että hei, me ollaan valmiita nyt siihen galaktiseen yhteyteen, että kerätään joku adressi tai tehdään niin kuin, kerätään porukka yhteen jonnekin ja meditoidaan yhdessä. Jollain tavalla pitää edistää tätä. Jonkinlainen diplomaattinen suunnitelma tuosta on jo käsittääkseni. Tuolla exopolitiikka.fi-sivustolla oli siitä juttua. Ja erilaisia juttuja. Mä uskon, että tästä taustalla tapahtuu paljon juttuja. Mutta joo. Nauhoituks vielä? Varmaan toimii nauhoitus. Ja 15 minuuttia on mennyt tässä. No ei mulla varmaan sen enempää tässä muuta kuin, että tilatkaa kanava, jakakaa video, tsekatkaa. Yrttiteetä on myynnissä vieläkin, lisäsin detoksteitäkin sinne. Ja kaikenlaisia juttuja on tulossa. Tulossa sitten niihin liittyen myös. Ja jos haluatte enemmän avaruusvideo-informaatiojuttuja, niin mielelläni kerron näistä sitten eteenpäin. Ja kattokaa tuolta nyt se Svarun kanava sitten myös, Cosmic Agency kanava, ottakaa ne haltuun. Ja siellä on enkuksi todella paljon sit enemmän tietoa siitä, että mikä on tämä urmalaji, mitä on Svaruut, mitä on taiketalaiset, millainen kulttuuri niillä on ja muuta. Ja jos kiinnostaa enemmän tämä, niin totta kai liittykää Suomen Galaktisen liiton jäseneksi, suomengalaktinenliitto.net. Se on ilmainen sivusto, siellä on paljon ilmaiseksi informaatiota, mutta sitten on myös jäsenille eksklusiivista kontenttia. Ja se saatte jäsenkortit, jäsenlehdet ja niin edespäin. Ja jäsenyys on todella halpa, että vuoden jäsenyys 22 euroa 22 senttiä. Jos haluaa kunnian jäsenyyden, niin siinä on vielä vähän muutamia ekstroja, vähän parempi laatuinen kortti. Ja sitten muutamia kanavointiäänitteitä, muun muassa sitten eksklusiivisia. On kunnian jäsenyys, niin se on 44 euroa 44 senttiä vuoden jäsenyys. Se on koko vuoden voimassa. Tulee sinä vuonna ilmestyneet jäsenlehdet ja saa myös ne aikaisemmat jäsenlehdet. Perusjäsen ja kunnian saa molemmat ne lehdet. Mutta kunnianjäsenyydessä on se ero, että saa niitä kanavointiäänitteitä, mitä mä oon tehnyt muun muassa joskus. En ole pitkään aikaa nyt kanavoinut, mutta aina välillä sitten ehkä niitäkin projekteja joskus aloitellaan. Mutta jos haluatte lisää tämmöisiä, niin kommentoikaa ihmeessä, että haluatte lisää tämmöistä kontenttia, tykätkää videosta ja niin edespäin. Ja jos kiinnostaa tämmöiset, että ette ole vielä kanavaa tilannut, niin nyt kantsii. Pääsette 3K-jengiin. Te, ketkä olette tilannut ennen 2000, niin te olette 2K-jengissä ja osa on siinä 1K-kengissä, että rare-porukat on 1K ja 100 joukossa. Mutta joo, jos katsoit video loppuun asti, niin kommentoi, että katsoin loppuun asti tai jotain. Niin mä tiedän sitä, kuinka moni on katsonut loppuun asti. Espa kuittaa, nähdään tuleville videolle. Peace out.